Ja nyt sieltä alas ja nyt ihan hitaasti. Taas lähdetään tästä. Kyllä hitaasti alas. Joka ikinen lihassa ei pyri. Ei mitään kiirettä. Sitten vittumaisesti. Mitään helppoa. Ja lähtee 1, 2, 3, 4, 5 ja ihan hitaasti. Nyt otat happea ja lähde puristaa vaan. Puristat vähän niinku keskirähtiä. Ihan hitaasti vaan. Joka ikistä. Ylös asti puristetaan. Ylös asti. Noin! Hitaasti alas. Taas jarrulla alas. Hyvä. Fokus tuolla. Ei muuta. Ei muuta. Se lähtee 5 nopeita. Pam pam. 1, 2, 3. Anna tulla. 4. Hyvä. Jes. Ja nyt otetaan viimeinen hidas. Nyt lähdet vaan puristamaan. Kaikki peli, senttillä ylös. Ihan suoraksi lähdetään puristaa jalkaa. Sinne vaan, ihan suoraksi tuo, koko ajan tulee. Vielä on paukkuja. Joo. Hitaasti. Hyvä, hitaasti. Hyvä. Ja lopetetaan nopeisiin 5 kappaletta ja mennään heti pois. Heti tohon käteen. 1, siitä. 2, 3. Anna tulla. 4. Viimeinen. Yes. Ei osunut. Tohon noin. Oi! Ja tässä. Nyt ei. Sillä mennään. Versaus kiinni sinne. Ei jalkaa ihan suoraan. Nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mennä vaan. Ei saa tulla toisintoon niinku siinä. Mennä vaan. No ja vielä mennään. Noniin. Mennään. Elä tauolla. Ihan turhia noita tauolla. Kaikki on turhaa tauoilla. Noniin, ei kerätä voimia siellä. Ja mennään vaan. Noniin, piskaa. Noniin, ja siellä mennään muutama pois. Noin, jaksaa. Vielä mennään pari pois. Hyvä, sieltä. Ja reittä töihin. Nyt töihin, Hanna. Noniin, hop. Jees, ylös. Hyvä.